Max Payne. Niin. Tapaatte mun perheen. Kannattaa liittyä muuten vielä member kameraklubiin. Niin tu- Sulla oli... Chili. No niin, okei, okay, VG Awards. Mennään merkityksellisen palkintoihin. Miksi sulla on chili kädessä? No, tällä mun käskettiin syödä tätä. Jos paskatuottaja käsi sun hyppää sillalta, niin hyppäisit sä. No en, mutta nyt mä syön. No niin, okei, okay, okei, okay. No Man's Sky. Ei ollut. Okay. Final Fantasy 14. Okei. Okay. Teidän kaikkien aikojen inhokkikonsoli. En mä inhonnut ikinä mitään konsoli. Niin, en. Sanotaan vaikka Sega Saturn. Koska mulla ei ole mitään kostitus siihen hommaan. Mut teki mieli sanoa Nintendo 64 sen takia, koska sillä on niin rumat grafiikat. Joo, ihan hyvä. Niin, ihan hyvä. Joo, kyllä. Ja nytten noin 13 katsojaa laittoi Fatman minun päälle. Mä aloitan tää chili, mitä tää tarvitsen, tää on oikeastaan tämän sweet chiliä, koska tää ei oo väkevä yhtään. 154 katsoa edelleen. Mitkä on teidän lempikohdat Figma-spesiaaleistanne? No se on se, kun puhutaan kuvaajan X ja Y sukupuolielimistä. Niin, koska meillä oli Iida ja meillä oli Minttu. Iidalla oli valkea tukka, Minttu oli tumma tukka. Sitten kysyttiin jotain, että niin kumman persehän se paskalle. Ei! Olihan! No. Olihan! Mä... Ja se vaan silleen, että nyt totta kai Mintun persä se paska, kun se on tumma tukka. Yritin estää sua menemästä tonne noin. Mut epäonnistuit. No joo, käyn no, mut siis näin. Tietyllä tavalla jälkikäteen ajateltuna niin muistelen tietyllä tavalla niin lämmöllä sitä hetkeä, kun niin Tontsa oli ekaa kertaa. Ekaa kertaa? Niin mun mielestä Tontsan ensi esiintyminen oli Figma Special. Oli kyllä. Kyllä oli. Niin oli. Tontsan jälkikäteen ajatellen se oli hienointa. Mä päätän niin. Se on totta. Siis minä ja Raino, jos se on totta, että niin Tontsa oli ihan kerta siellä yleisönä. Tämä on sweet chili. Että tollakaan... No mä tiedän, mitä se on. No. Siis tämä ei ole tollakaan voi olla mikään väkevä chili. No. Niin. Paras skoraaja ja musiikkaaja. Eli mistä löytyy paras ääniraita ja musiikki? Cyberpunk 2070. Deathloop, Nier Replicant, versio 1.22.47.44.87.139 vai Marvel's Guardians of the Galaxy vai The Artful Escape. Ei ainakaan Artful Escape. Vittu, tää on tulista. Ei ole. On. Ei todellakaan ole. Vittu, sattuu. Ei satu. Minä syön tätä koko ajan. Katsojat voi todistaa. Jarkko on tommonen vauvasuu. Tää ei oo hyvä yhtään, tää ei yhtä hyvä. Mitä just tapahtui? Ei vittu, polttaa. Ei voi. Nää popsinut tätä ihan huoletta. Tää ei oo yhtään hyvä. Tää ei oo yhtään hyvä. Nyt rupes polttaa. Kapasiinit nyt silmää. Mitä tapahtui? Nyt täällä mitään rupesi olemaan väkeä. Saata. Ei kauhean, ei tää hyvä yhtä. Mä söin puolet tosta, se on, en maistunut miltä. Tuoppa sieltä vaikka kun peiliin sotti, ehkä se auttaa. Joo. Miten voi olla mahdollista? Mä en tiedä.
Kaikki näki, että minä söin no, melkein puolet siitä. Se ei ollut oikeasti mistään kotossa. Mä vihaan vittu, mitä chiliä perkele. Tuossa on tota meilissä. Tuossa Gröni kanssa. Se helpottaa, kun huuhtoit sinne. Vitut hautta. Vittu. Et sä kyllä huudeta, sä vaan niin. Mä vihaan tätä vittu fiilistä, kun tää on tää... No ei nyt vielä mitenkään merkittävästä, mutta... Ehkä minä vielä tämän soon tässä hetken aikaa yksinäni. Eli se paras skorea musiikki meni niin replikantille. Paras taidesuunnittelu. Deathloop. Kena, Prince of Spirits. Psychonauts 2. Ratchet & Clank Crystal Path ja Artful Escape. Se meni Deathloopille. Tämä ei ole kauhean hyvä. Kontentti, mutta nyt mennään best narrative. Tässä on melkein samat pelit. Deathloop, It Takes Two, Life is Strange, Marvel's Guardians of the Galaxy ja Psychonauts 2. Jarkko valuu kuolla. Voittaja oli Guardians of the Galaxy. Ei saatana. Meillä ei suosita mihinkään, mitä tuo paska tuottaa tarjoaa meille. Paras debuutti indie-peli oli Kena, Prince of Spirits, Sable, The Artful Escape, Forgotten City tai Valheim. Hävettää meidän puolesta. Emmekö me nyt silipää? Mä en vittu silipää. Voittaja oli Prince of Spirits. Ikinä kuulukkaan. Tehdään silleesti. Anna striimille pieni semmoinen hengähystauko ja arvotan toi seuraava peli, joka... Joo, seuraava peli on tulossa, arvotan. Joo. Seuraava arvottu kooni on siis Sushi-kummitus, eli Ghost of Tsushima, Director's Cut, Pleikkari Vitoselle. Osallistukaa nyt!